Hei ihanat rakkaat Indigo Ilves Tarotista. Mä unohdin melkein, miten se sanotaan. Mä oon Ilves, niin kuin varmaan joku pystyy päättelemään. Ja tää on tulielementin luenta helmikuulle 2022. Eli oinas, leijona, jousimies, aurinkokuu, nouseva Venus. Älä on milläskään, jos tää tulkinta ei kolise just sulle, koska voi olla, että sä et vaikuta sun aurinkomerkissä tällä hetkellä, vaan käy mieleen tsekkaa sun nouseva Venus ja kuu-elementti. Siellä voi olla asiat, mitkä resonoi sulle paremmin tähän hetkeen. Tai vaikka tää luonta resonoi, sä voit silti käydä katsoa, että löytyy ehkä sulle uutta tietoa tai viestejä sun tilanteeseen. Mutta katellaan, eli mun tuliörvelöt, oinas, leijona, jousimies, aurinko, kuu, nouseva, Venus. Mitä viestejä näkyy mun rakkaille tuliörvelöille? Helmikuulle 2022. No nyt tuli monta. No otetaan. Ja pidetään mielessä muruset, että universumi ei tottele ihmisen keksimään aikaa. Nää voi olla... helmikuun alkuun, helmikuun loppuun, joskus jopa maaliskuun alkuun tai jollekin nämä on voinut jo olla tapahtumassa tällä hetkellä tai tapahtunut jotkin asioista. Mutta teen lehtipakasta. October, lokakuu. jotain merkittävää voi manifestoitua sulle tulevana lokakuuna. Ja toinen, mihin pitää kiinnittää huomiota, on, että funtsin, mitä tapahtui sulle, mitä sä kävit läpi viime lokakuussa. Sieltä voi olla asioita, ihmisiä tai teemoja nousemassa nyt helmikuussa uudestaan käsittelyyn jollain tavalla. Sitten woman, nainen. Dealings or relationship with a woman. Eli tämä ei kerro, kuka tämä nainen on. Se ei kerro, että mihin tämä asia liittyy. Hyvään, pahaan, työhön, rakkauteen, mihin tahansa. Mutta jollakin tavalla joku nainen tulee olemaan sun elämässä tärkeässä roolissa tai merkittävässä roolissa jollain tavalla helmikuussa. Sitten nelilehtiapila. Great good fortune. Suurta, hyvää onnea. Ja sitten lohikäärme, dragon, beware of self-delusion. Varo, mikä on self-delusion suomeksi? Miten se sanotaan? Älä huijaa ittees. Mä sanoisin nyt näin. No niin, mä sanoisin nyt noin. Tähti, guaranteed success. Taattua menestystä jossain elämän osa-alueella. Voi liittyä myös hyvän onnen noin niin kuin ylipäätänsäkin. Tai sormus. A marriage will take place, either romantic or business. Eli jonkinlainen liitto tulee astumaan voimaan, joko aviollinen tai työelämässä jonkinlainen sopimus tai liitto tai kumppanuus. Ja se tulee olemaan... ehkäpäs hyvin, hyvin menestyksekäs. Ja sitten shark, hi. Take care or there will be loss of material wealth. Eli oo varovainen tai täällä tulee olemaan materiaalista menetystä. Eli joillekin tämä nyt liittyy ihan selkeästi työhön tai uraan, sijoituksiin, ehkä johonkin investointiin. Oo varovainen, älä huijaa ittees. Oo tarkkana. Ja sitten Eight Coins Tarot pakka. Mä luen tästä pelkästään oikein päin. Ja tässä pakassa on kaksi kappaletta maljojen kolmosta, maljojen kymppiä, salvojen ysiä ja tähtikorttia. Että kummastele, että missä toi M repii noi ekstra kortit. Mitä viestejä on helmikuulle 2022? Mun tuliärvelöille, oinas, leijona, jousimies, aurinkokuu, nouseva Venus. Mä sanoin melkein 2029, mikä homma. Mitä viestejä mun tuliörkeille?
silleen, helmikuulle 2022. Tuntuu koko ajan, jotain on silmässä. Ehkä mun oma tukka. Judgment, tuomio pakan pohjalle. Sitten tuli sauvojen kasi. Tää tuli ilma- ja vesielementille myös. Joo, niin tuli. Tuliks? Tuli. Ehkä. Tuli. Mm-hmm. Hyvä muisti. Lanttien nelonen ja paholainen. Tääkin tuli vesielementille. Se itse asiassa meni tälleen. Paholainen tarkenti silloin sauvojen kasia. Sä voit olla tekemisessä vesielementin kanssa. Rapuskorpioni kalat. Tää sulla voi olla itellä vahvana. Tämä elementti, mutta ei ole pakko, enkä pakota. Pohjanuotti. Tuomio. Eli joku tuomio tulee johonkin tilanteeseen, asiaan, ja tämä tulee olemaan lopullinen. Tämä voi olla suuri valinta tai päätös liittyen johonkin sun elämän osa-alueeseen. Voi olla rakkaus, voi olla business, työ, projekti, you name it. Mutta tämä muuttaa sun koko elämää jollakin tavalla. Tuomio voi tarkoittaa myös henkin heräämistä, uudelleen syntymistä, uutta viimeistä mahdollisuutta. Mutta niin kuin tässäkin kortissa siinä on enkeli ja piru kirjojensa kanssa kattelee vähän tuota, että judgment tulee niin kuin no kun me ollaan delattu ja sitten me mennään sinne porteille sille tälleen vertauskuvallisesti. Eli tuomio sekä hyvässä että pahassa. Kumpi painaa vaakakupissa enemmän? Karma ja jonkinlainen päätös näiden perusteella tullaan tekemään. Joku voi oikeasti olla ehkä oikeudessa kiittää johonkin tämmöisen virallisempaan päätöksen tekemisissä. Sauvojen kasi puhuu liikkeestä. Suunta on eteenpäin. Tämä puhuu asioista, yksittäisistä asioista, jotka luo täydellisen upean tällaisen kokonaisuuden. Monta asiaa voi tapahtua yhtä aikaa. Ja vaikka se voi tuntua siihen hetkeen ehkä vähän kaoottiselta tai stressaavalta, niin ne muodostaa silti sellaisen upean kauniin kokonaisuuden. Palaset loksahtelee paikoilleen, ne menee ne kaikki tapahtumat, asiat, uudet jutut, ne löytää paikkansa sun elämästä harmoniassa. Tämä voi olla kommunikointia, juttelua, liikettä, fyysistä tai henkistä liikettä. Lanttien nelonen puhuu irtipäästämisen tarpeesta. Tässäkin tolleen pääkalolle sillä on sulanut tommonen kruunupää ja sillä nousee tämmöistä myrkyllistä mustaa savua. Tämä voi mennä kiinni pitämistä jostain varallisuudesta, jostain saavutuksesta, jostain, mistä ei haluta luopua. Tämä voi olla tämä false sense of security, eli väärä turvallisuuden tunne töissä, kotirintamalla, jossain suhteessa. Ja tämä alkaa myrkyttämään ilmaa, eli tarvetta olisi päästää irti. Mä tarkennellaan näin, niin mä osaan sitten valehella paremmin. Mutta jonkinlainen haitallinen aspekti täällä on olemassa. Paholainen on kauriin energiaa. Paholainen kuvastaa ego. Se voi kuvastaa negatiivista yhteyttä, ihmistä, asiaa, ajatusmallia, tunnemallia, käyttäytymismallia. Jotain haitallista, rajoittavaa aspektia sun elämässä. Jotain, mistä pitää päästää irti. Tämä on alkanut myrkyttää sua ehkä, se on ehkä myrkyttänyt jo jonkin aikaan tai tulee ehkä vasta myrkyttämään, mutta jonkinlainen lopullinen päätös tullaan tekemään. Tämä paholainen pitää ihan selkeästi handlata ja jonkinlainen irtipäästö on tehtävä. Tarkennellaan sitten. Lanttien nelonen voi kuvastaa materian tärkeyttä, erityisesti yhdessä, kun tuli vierekkään tämä paholainen ja lanttien nelonen, materian tärkeyttä.
pidetään materiaalisia asioita, 3D-asioita tärkeämpänä tavoiteltavampina kuin 5D-asioita, rakkautta, aitoja yhteyksiä, aitoja ihmisiä. Tämä voi puhutella sua tai jotakuta sun elämässä. Mä en osoittele sormilla, mä vaan luen viestejä. Jos menee tunteisiin, mitä mä sanon, niin... Ja muista painaa se alapeukku mennessä. Joskus on ihan tervettä tehdä tätä itsetutkiskelua ja peilin katsomisesta, kututaan varjotyöksi. Jos menee herkästi kaikki tommoset tunteisiin, niin se kertoo jotain susta itsestäsi. Eli ne on puolia, mitä sä välttelet, mitä sä et halua edes korjata. Ja sitten ihmetellään, kun asiat on vituillaan. Asiat ei etene. No, sorry. En mä oikeastaan pahoillani. Mutta joskus pitää, tää on tough love, mitä mä teille annan. Ja that's it. Jos et kestä kuunnella, niin mene kuuntelemaan jostain vahtokarkeista ja yksisarvisista, jotka kertoo sulle kivoja asioita. Näistäkin korteista varmasti. Mutta siis materia on saattanut mennä jollekin hyvinvoinnin mittariksi, rahaa, saavutukset, työ, omaisuus. Joo. Tämä on valheellinen turvallisuus, mitä tämä ehkä tuo. Tämä, joku voi nojata tämmöisiin materiaalisiin asioihin, materiaalisiin nautintoihin, rahaan, asemaan, saavutukseen. Ja se on valheellista. Sen tuli tarkentamaan miekkojen seiska. Se puhuu itsepetoksesta muun muassa. Yritetään ehkä etsiä lohtua sieltä. Sitä voi verrata addiktioon. Se on paholaisen toimintakentässä. Yritetään tälleen paeta jotain, löytää jotain täyttymystä. Materiaalisista asioista ennemmin kuin työstettäisiin niitä henkisiä puolia meissä itsessämme. Ja te kaksi ihmistä, ketkä otti sille vielä tuon äskeisen nalkotuksen jälkeen. Sauvojen kasin tarkenti lanttien kuningatar maa energiaa, herkkäkaudesta neitsyt voi olla sulla kartalla tavoitella tekemisten kanssa, mutta tämä viittaa runsautta. Täällä puhutaan jotenkin, tämä tulee tätä materiaalia. Materiaalisia hyviä asioita. Ja älkää ymmärtäkö mua väärin, nämä on harhaluuloja, mitkä pitäisi saada kumottua, että henkinen ihminen ei voi olla menestyksekäs tai henkisellä ihmisellä ei voi olla rahaa. Nämä on tosi myrkyllisiä, haitallisia, syvään juurtuneita ajatuksia, että hyvällä ihmisellä ei voi olla rahaa. Rikkaat on pahoja tai jotain tämmöistä. Paskan vitut, se on se suhtautuminen siihen. Ja mitä sä teet ansaitaksekseen, miten sä jaat sitä. Ja lanttien kuningatar nimenomaan, hän on antelias, hänellä on runsaasti asioita, arvokkaita asioita, ehkä kauniita asioita. Ehkä sun toimeentulo tulee lisääntymään hyvin paljon tai voi tulla jotain yllättävää rahaa tai jotain materiaalista. Ja sulla on ihan perkeleen täys oikeus nauttia niistä asioista. Ihan varmasti on. Sitä mä en äsken yrittänyt tosiaankaan selittää, vaan sitä, että sen tavoittelusta on tullut se prioriteetti. Ja unohdetaan sitten se henkisyys. Mutta nämä pitää kumota nämä, että henkinen ihminen ei voisi mukaan nauttia kivoista asioista tai rahasta tai käyttää rahaa. Varmasti nautit. Sun pitää nauttiakin. Sun kuuluu nauttia. Se kuuluu siihen, kun sä oot kiitollinen asioista, sä saat lisää. Ja se sun kiitollisuus värähtelee ja lähettää hyvää energiaa niin kuin muualle maailmaan, ympäristöön, ympärillä oleville ihmisille. Ja täten houkuttaa meille kaikille lisää. Eli lanttien kuningatar, hän tietää myös oman arvonsa. Ja muutkin näkee hänen arvonsa. Feminiini tai maskuliini, sillä ei ole tässä vaiheessa merkitystä, mutta hänellä on runsaasti arvokasta. Sen ei ole pakko olla materiaa, hänellä voi olla paljon arvokasta viisautta, tietoa, neuvoa, tukea. Jotain, mikä auttaa sua viemään eteenpäin. Joku lähtee liikkeelle ja se tulee olemaan menestyksekästä. Mutta muista mahdottaa itsesi, älä anna asioiden nousta hattuun niin kuin on käynyt tässä. Kultakruunu sulaa päähän, mutta se ei haittaa, kunhan se on päässä. Eli lanttien nelosen tarkenti, miekkojen seiska. Eli tämä nyt puhuu tästä itsepetoksesta, self-delusion
Eli etsitään sitä tyydytystä, täyttymystä materiaalisista asioista. Se voi olla raha, kivat asiat, ruoka, ihan mikä tahansa. Ja sitten uskotaan tai ajatellaan, että se tekee musta paremman ihmisen jollain tavalla kuin ne muut, mun asema, mun rahat, jotain, mistä mitä mulla on, mitä mä pidän henkeä ja veren kiinni. Mutta tämä nyt on jonkinlaista itsekusetusta. Joku saattaa tietääkin tämän. Jos tämä viesti on sulle ja sä hoksaat tästä itsesi, että näin on päässyt käymään, niin sulla ei ole mitään hätää murunen, koska me luodaan itsemme uudestaan ihan joka ikinen sekunti. Sä voit luoda itsesi uudestaan heti nyt. Eli päästä tähän lanttien kuningattaren anteliaaseen, runsaaseen energiaan, mutta eli tuoda siihen se henkisen ulottuvuuden. Se ei ole sulle enää pakkomielessä, se ei ole sulle enää paholainen. Ja jostain pitää luopua. Lanttien nelonen puhuu tarpeesta luopua, päästää irti. Jos sä yrität väkisin pitää kiinni jostain asiasta tai ihmisestä tai yhteydestä, niin se muuttuu myrkylliseksi, se mätänee. Mä puhuin tuossa aikaisemmassa luennassa, oliko se ilmaelementille, että hallitsijatar ei jahtaa, hän vastaanottaa. Mikä on sun, ei tule todellisuudessa menemään sulta koskaan ohi, mutta joku pitää kiinni, false sense of security, täällä on jotain tällaisia ajatusmalleja tai rakenteita, ehkä materiaan liittyen, mistä kannattaa päästää irti. Paholaisen tarkenti maljojen kolmonen. Jollekin tämä saattaa liittyä, noin niin kuin mä puhuin, ruuasta, juomisesta, jotain tällaisia addiktioita. Maljojen kolmonen voi joskus pitää tällaisen juhlimiseen, ylenmääräiseen juhlimiseen, vähän tällaiseen naukkailuun tai jotain, ja että yritetään siten sillä tavalla paeta oikein elämän ongelmia tai haasteita tai sitä omaa henkisyyttä jollain tavalla, tai sitä se henkisyyden aspektia. Eli jotain tämmöistä pinnallista energiaa, materiaalista energiaa täällä selkeästi on. Toisaalta paholainen maljojen kolmosen kanssa voi meinata myös jonkinlaista yhteyttä. Yhteen paluutakin ehkä joissain tapauksissa, mutta tämä paholainen pitää hoitaa edelleenkin, jos olet vesielementin kanssa erityisesti tekemisissä, tai jos heillä on vettä kartalla, niin tai jos sulla on vettä kartalla, mutta kuitenkin sillä tuli vähän samanlaista viestiä. Eli tämä paholainen pitää hoitaa. Se pitää tunnistaa, putsata ja korjata, mikä se on, että se paholainen, sillä ei ole enää otetta, että sitä päästään irti. Tämä on mahdollista joillekin, siis tosiaan tämä joku reunion, mutta se paholainen pitää hoitaa pois kummittelemassa sieltä alta. Ja katsotaan tähän loppuun sitten Black Moon Astrology-korteista. Tuli ötököille vielä helmikuulle 2022. Se tuli siitä. Paaka, I balance. Minä tasapainotan. Ja paikan pohjalle jää neljäs huone, roots, eli juuret. Tämä puhuu kodista, juurista, menneisyydestä, ehkä turvapaikoista, kii. Ja tämä puhuu hyvin paljon kumppanuudesta ja rakkaudesta. Täällä tuli tosiaan tämä sormus. Voi liittyä ammatilliseen tai romanttiseen, niin kuin rakkaudelliseen liittoon jonkun kanssa. Toi on hyvin hyväenteinen toi vaan kortti. Sä voit olla myös tekemisessä vaan kanssa, tai sulla voi olla vaakaa. Älkää pelätkö, en luo kaikkea, tää on englannissa, mä suomennan täältä pätkiä. All my life my heart has yearned for a thing I cannot name. André Breton. Ihana kuote. Älä tee sitä yksin. Yhdistyminen kumppanin kanssa tulee palvelemaan sinua tällä hetkellä parhaiten, sanoo tämä. Hän puhuu balanssista, charmista, kauneudesta. Edelleenkin täällä on tuomio ja vaaka. Se voi myös mennä jonkinlaiseen
lakijuttuihin, neuvotteluihin. Joka tapauksessa. Puhuu partneruudesta ja avioliitosta. Voi myös meinata codependency, eli riippuvaisuutta ihmiseen tai johonkin. Esimerkiksi tämä paholainen, se voi meinata myös läheisriippuvaisuutta, jotain sitä, mistä pitää päästää irti, mikä on muuttunut toksiseksi, joku tällainen yhteys, mikä on mahdollista ehkä korjata tai liikkua sitten siitä eteenpäin. Kun Libra-kortti tulee, se voi ennakoida, että sä oot hyppimässä aidalla ja sun täytyy tehdä jonkinlainen päätös pian. Jos sinä et sitä tee, päätös tullaan tekemään sinun puolestasi. Ja potentiaali siihen, että sä tullaan tykkäämään tästä lopputuloksesta, on korkea. Eli jonkinlainen päätös on tehtävä jonkun asian suhteen. Tämä on hyvä enteinen kortti romanssille ja suhteelle. Se voi ennakoida suhteen muuttumista, kääntymistä onnellisemmaksi ja täyttävämmäksi. Ja tämä voi tosiaan liittyä perheeseen, juuriin, kotiin. Täällä on myös fiilis lapsesta. Lapsuuden minässä. Tämä voi puhua niinkin vanhasta asiasta kuin lapsuuden kodista, lapsuuden sinusta, se oma sisäinen lapsi. Mitä silloin asiaa sulle, mitä se haluaa viestittää? Turvapaikka. Toivottavasti joku otti nyt kopin tästä, mutta tässä on nyt kuitenkin tuli elementille viestit. Kerro, miten resonoi vai resonoiko ollenkaan. Kitteti, jaksat mulkoilla mua. Oon ystävällinen, jätä peukkua ylöspäin. Tilaa kanava, sit on vielä tilannut. Sit on iso apu mulle, eikä maksa sulle mitään. Ja lähestytään 2000 tilaajaa täällä YouTuben kanavalla. Ja kun se on olemassa tai tapahtunut, niin järjestellään sitten taas jonkinlaista arvontaa teidän tilaajien kesken. Mua voi seurata myös Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Ja jos sua kiinnostaa henkilökohtainen tulkinta mun kanssa, siihen löytyy ohjeet tuosta alhaalta. Boksista klikkaa se auki. Siellä on kyllä kaikki ohjeet, mitä sä tarvitset. Näillä mennään. Ootte mulle rakkaita. Pitäkää huolta ja siunausta. Moikka!